Viime viikolla multa kysyttiin 3 kertaa, millä softalla teen minuuttivideot. Iski ajatus, että pitäisikö mun rakentaa kurssi tuosta. Oonhan jo 10 vuotta viritellyt tätä, pohtinut ja ratkaissut haasteita. 300 videota on tullut tehtyä. Sisältö tulee viime viikon työstä. Kirjoitan ensin tekstin siitä. Minuutti on niin haastava, siinä ei saa olla yhtään ylimääräistä sanaa. Siksi on ihan pakko kirjoittaa ensin. Kuvat taas teen ihan vaan PowerPointilla. Olen oppinut piirtämään symboleja PowerPointilla. Se on aika helppoa, kun tietää miten. Puheen taas nauhoitan ihan vaan Windowsin kameralla. Sitten Axel kutistaa videon kuvien päälle videosoftalla. Se on siinä. No, on siinä vielä yksityiskohtia, mutta karkeasti noin. Toteutus kestää vain 1,5–2 tuntia ilman ulkopuolista viivettä tai laskutusta. Ja viikkoaikataulu pakottaa kivasti tekemään. Sitten video lähtee 1 500 päättäjäfanille. Kannusta he mua tekemään kurssi, jos tämä tuntuu houkuttelevalta.